Mä olin siis Lapissa vuoden kaunitöissä. Ja sit mulle tuli kauhean kotiikävä tänne takaisin siis Tampereelle. Ja hain täältä töitä. Oon ollut Pirkanmaan osuuskaupalla ennenkin, niin oli tosi helppo valita sit se. Ja sitten hain Linnanmaan Prismaan yötiimiin. Ja sit siellä haastattelussa silloinen esihenkilö kysyi, että halusitko olla Ruokatorilla töissä, että kun semmoista taustaa on. Niin sit olin ihan, että no joo, voin mennä. Ja sit mä kävin sieltä kautta pukin ja takin niin tämmösen yhteisen ruokatorikoulutuksen. Ja sit sen jälkeen mä mietin, että ei vitsi, että olisi kiva kyllä opiskella niin kokiksi. Että se niin tuntui niin semmoiselta omalta jutulta. Meidän esihenkilö siellä Linnanmaalla oli siis tosi semmoinen niin helposti lähestyttävä. Ne oli helppo mennä puhumaan siis ihan mistä tahansa. Mut sit vielä tämmöisestä, että hei, mulla on tämmönen unelma, minkä haluaisin toteuttaa, että miten onnistuu. Ja sit kun säkin oli heti niin kuin mukana siinä, että todellakin, että halutaan niin kuin sun unelmia tässä niin kuin toteuttaa, että hän ottaa selvää. Mä kävin täällä muutaman lounasvuoron tekemässä ja se tuntui niin omalta jutulta, että mä sanoin, että mun on pakko päästä tänne. Ensimmäisenä työpäivänä muistan, että meidän hissi meni rikki. Ja se jäi ehkä päällimmäisenä mieleen. Mutta sen lisäksi siis kaikki työkaverit on ottanut siis tosi hyvin vastaan ja tuntui heti, että olisi niin kuin ollut osa porukkaa. Tässä kuussa pitäisi valmistua kokiksi, että se oli kyllä ihan paras, että mä pääsin tänne.